Välejä! Mikä tää nyt saa? Missä se on? Kamera! Miro. Ja heti vaan. Jalat kiinni, Miro. Kyynärpäät sisään vaan. Painetta päälle, kyynärpäät sisään, painetaan. Muuta sviipiksi, jos ei muuten. Laita polveen sinne rinnan päälle vaan jyräsiä. Painetta, Miro, vaan sinne alas. Paino päälle, älä nouse ylös. Paino päälle. Tää se oikein hakee siitä. Käsilukko. Harrin erikoinen jo. Tarkasti, Mira, irrota vaan se käsi, hyvä. Ja sit korjata asennon saman tien takas. Kierrä. Takaisin vaan, etu tuli. Nyt korjaat kunnolla. Haet kaartin kiinni. Tiedät kyllä, mitä tehdään. Hyvä Miro. Kolme minuuttia leijaa jäljellä. Astu yli vaan, siellä on vapaana. Oikein jalka yli. Astu yli vaan. Astu pitkä. Heti liikkuu, kun lähtee tulemaan. Käännä lantio. Liikettä. Ei pääse. Liikkuu. Sieltä kaiva päätä vaan. Ja kaartin kiinni, jos saat. Hoita Miro jalat! Liikettä vaan, Leija. Jos saat kaartin kiinni, johdat edulla. 2,5 minuuttia jäljellä. Miro, leve kaardin sisään. Just noin jalat kiinni ja sit liikkeellä ohi. Älä mene sinne sisään. Kiinni. Ylös. Puolusta kädet. Varo, Mira, triangelia ja käsilukkoa. Kunnolla kyynärpäät sisään. Leija, johdat edulla. 2 minuuttia jäljellä. Revi sitä kättä vaan. Molemmat kädet, revi sitä kättä pois sieltä. Kyynärpäästä, just noin. Revi vaan kyynärpäästä. Siitä vaan. Pitää kiinni. Kyllä tulee. Käännä kyynärpäätä pois vaan. Hyvä Miro, hyvin menee! Sitten kiinni. Hoita jalat! Hyvä Miro! Nyt Leija. Heti takaisin asentoon. Älä mene sinne halpiin, Mira, kierrä ohi. Kiertää. Kiinni vaan. Ei pääse ohi. Ei pääse. Liikkuu. Liiku, Mira. Antti alas. Ei ja liikkuu. Ei pääse ohi. Liikettä vaan. Nyt Leija, minuutti jäljellä. Nyt töitä siellä. Selkää! Ja sitten Lauristolle etsitään se taistelu toveri matolta numero 3. Hyvä 50 sekuntia! Tiukasti vaan loppuun. 3 pistettä takana, Leija. Nyt töitä. Nyt siinä. Palauta, Mira. 40 Piste takana, Leija. Nyt piste on saatava. Palauta se polvi. Oikein. Tulee! Ohi. Hyvä Miro, hyvin menee! 30 sekkaa. Puoli minuuttia Leija jäljellä. Nyt on tultava ohi. Miro, älä päästä ohitte, älä päästä! Halppi kiinni vaan, Mira, tiukasti. Pidä halppi kiinni. Miro, 20 Painaa. 20 sekuntia.
20 sekuntia. 15 sekkaa, Miro! Oot johdolla 3-2. Ei ole 10 sekuntia, nyt tulee viimeinen repäsy. Täysillä ohi. Hyvä Miro. Kyllä vaan. 5 sekuntia Miro, 5 sekuntia, koita jaksaa. 2 sekuntia nyt. Varo.